Wikipedia kertoo painovoimasta näin. Painovoima eli gravitaatio on luonnonilmiö, joka saa kaikki massalliset kappaleet vetämään toisiaan puoleensa. Tämän vuorovaikutuksen suuruus eli voima riippuu kappaleiden massoista ja etäisyydestä. Tämä saa esimerkiksi esineet putoamaan maata kohti sekä pitää satelliitit ja taivaankappaleet radoillaan, kuten maan kiertoradallaan auringon ympäri. Harmi vaan, että se ei pidä ollenkaan paikkansa. Painovoima ei ole voima, eikä se ole se, mikä pitää satelliitit ja taivaankappaleet radallaan. Luetaanpa nyt 2 otetta Jukka Maalammen ja Tapani Perkon kirjasta Lyhyt modernin fysiikan johdatus. Gravitaatiosta päästään eroon heittäytymällä vapaaseen pudotukseen. Itse asiassa se ei muodollisessa mielessä olekaan voima. Oikeata voimaa, joka on vektorisuure, ei voida missään koordinaatistomuunnoksessa hävittää, eli muuntaa samanaikaisesti sen kaikkia komponentteja nolliksi. Gravitaatio häviää, kun siirrytään vapaasti putoavaan järjestelmään, vaikka voiman aiheuttaja, esim. Aurinko, on edelleen olemassa. Ja Einsteinin mukaan gravitaatio kaareuttaa avaruusajan. Mitä suurempi gravitaatio, sen kaarevampi avaruus. Jos gravitaatiota ei jossakin ole, siellä avaruusaika on suora eli laakea. Painovoiman käsitettä ei enää tarvita, sen korvaa kaarevuus. Painovoima ei ole voima eikä edes painovoiman käsitettä tarvita. Mitä tämä tarkoittaa? Eikö koko painovoimaa ole olemassa? Sukelsimme jo aikaisemmassa videossa Newtonin painovoimalakiin ja olemme myös puhuneet musta aukko-jaksossa ohimennen gravitaation kvantittamisesta. Mennäänpä nyt syvemmälle tähän painovoimaan itseensä ja tutustutaan vähän siihen, mistä on kysymys ja mitä se oikeasti on. Ajatellaanpa 2 astronauttia avaruudessa, kaukana kaikista gravitaatiokentistä ja ulkoisista voimista. Yhtäkkiä toinen heistä näkee toisen liikkuvan poispäin. Kysymys kuuluu, kumpi heistä oikeastaan liikkuu? Koska liike on suhteellista, molemmat voivat väittää, että toinen liikkuu heidän suhteensa. Miten voimme tietää, kumpi heistä todella muuttaa liiketilansa? Ratkaisu löytyy kiihtyvyyden kokemuksesta. Jos toinen astronautti käyttää rakettimoottoreitaan muuttaakseen nopeuttaan, hän tuntee voiman vaikutuksen kehossaan. Tämä johtuu siitä, että raketin työntövoima aiheuttaa kiihtyvyyden, joka välittyy astronautin kehoon. Toinen astronautti, joka ei koe mitään voimaa, tietää olevansa inertiaalikoordinaatistossa. Inertiaali latinan sanasta iners, taidoton, passiivinen, tarkoittaa siis koordinaatistoa, jossa kohde ei koe voimia. Vaikka liike on suhteellista. Eli et voi sanoa absoluuttisesti, kuka liikkuu tasaisella nopeudella. Kiihtyvyys on absoluuttista. Se tarkoittaa, että kiihtyvyyden voi havaita ilman ulkoista viitekehystä, koska se aiheuttaa voimantunteen. Kiihtyvyyden voi mitata esimerkiksi kiihtyvyysanturilla tai tuntea sen kehossaan, kuten painon tunteena raketin kiihdyttäessä. No, miten sitten käy, kun verrataan tätä painovoimaan? Unohtakaamme hetkeksi ilmanvastus. Kuvittele olevasi vapaassa pudotuksessa, kuten laskuvarjohypyssä ennen varjon avaamista, et tunne minkäänlaista kiihtyvyyttä tai voimaa. Koet painottomuuden tunteen. Tämä johtuu siitä, että liikut vapaasti aika-avaruuden kaarevassa geometriassa ilman ulkoisten voimien vaikutusta. Ulkopuolinen tarkkailija, joka seisoo maan pinnalla, voi kuitenkin mitata kiihtyvyytesi suhteessa itseensä, koska näkee sinun lähestyvän maata yhä nopeammin. Sinulle itsellesi tämä kiihtyvyys on huomaamaton, koska et koe voimia, jotka vaikuttaisivat kehoosi. Toisaalta, kun istut Lada-kombi 1200 penkillä, joka kiihtyy suoralla tiellä 9,81 metriä sekunti toiseen, tunnet selvästi, kun painaudut penkkiin. Tämä johtuu siitä, että auton moottori aiheuttaa voiman, joka välittyy penkin kautta sinuun ja saa sinut kiihtymään auton mukana. Voit mitata tämän voiman esimerkiksi tuntemalla penkin painon selkääsi vasten tai käyttämällä kiihtyvyysanturia. Eli painovoima ei aiheuta kiihtyvyyttä. Maan pinta aiheuttaa sen kiihtyvyyden, koska painovoima ei ole voima. Mutta hetkinen, painovoimakentässä paikallaan onkin se, joka tippuu vapaapudotuksessa, ja pinnalla oleva on se, joka liikkuu. Miten tämä on mahdollista? Miten voi liikkua paikallaan?
Vaikka koemme seisovamme paikallamme maan pinnalla, yleisen suhteellisuusteorian näkökulmasta olemme jatkuvassa kiihtyvyydessä. Tämä johtuu siitä, että maan massa kaareuttaa aika-avaruutta ympärillään ja luonnollinen liikerata tässä kaareutuneessa aika-avaruudessa on vapaata pudotusta kohti maan keskipistettä. Tätä liikerataa kutsutaan geodeettiseksi poluksi. Geodeettinen, muinaiskreikan geodaisia sanasta maa ja daio jakaa. Geodeesi on lokaalisti etäisyyden minimoiva käyrä eli lyhin mahdollinen polku kahden pisteen välillä. Kun seisomme maan pinnalla, maan pinta estää meitä seuraamasta tätä geodeettista polkua. Maan pinta kohdistaa meihin ylöspäin suuntautuvan normaalivoiman, joka pakottaa meidät poikkeamaan vapaasta pudotuksesta. Tämä normaalivoima aiheuttaa meihin kiihtyvyyden ylöspäin, vaikka emme liiku maan suhteen. Kaareutuneessa aika-avaruudessa lepokoordinaatisto ei ole absoluuttinen, kuten klassisessa fysiikassa. Lepokoordinaatistot määritellään paikallisesti ja ne voivat olla joko inertiaalikoordinaatistoja, jossa kappale liikkuu vapaasti ilman voimia, tai ei-inertiaalikoordinaatistoja, joissa kappale kokee kiihtyvyyttä. Maan pinnalla seisovan henkilön koordinaatisto on ei-inertiaalinen, koska hän kokee kiihtyvyyden normaalivoiman vuoksi. Maan pinnalla paikallaan oleva henkilö voidaan tulkita liikkeessä olevaksi, koska hän kokee kiihtyvyyden suhteessa kaareutuneen aika-avaruuden geodeettiseen liikkeeseen. Tämä kiihtyvyys johtuu maan pinnan kohdistamasta normaalivoimasta, joka estää meitä seuraamasta luonnollista, vapaata pudotusta. Kaareutuneessa aika-avaruudessa lepokoordinaatisto on suhteellinen ja paikallaan oleminen maan pinnalla tarkoittaa, että olemme kiihtyvässä liikkeessä suhteessa avaruuteen itseensä. No, miten tämä näkyy sitten siellä avaruudessa ja kiertoradoilla? Vaikka kansainvälinen avaruusasema ISS sijaitsee noin 400 kilometrin korkeudelta maan pinnasta, maan painovoiman vaikutus siellä on edelleen merkittävä. Gravitaatiokiihtyvyys ISS:n radalla on noin 90% siitä, mitä se on maan pinnalla. Toisin sanoen, painovoima vaikuttaa voimakkaasti sekä avaruusasemaan että siellä oleviin astronautteihin. Astronautit ISS:llä kokevat painottomuuden tunteen ei siksi, että painovoima puuttuisi, vaan koska he ovat jatkuvassa vapaassa pudotuksessa maan ympäri. Avaruusasema ja kaikki sen sisällä olevat kappaleet, mukaan lukien astronautit, putoavat yhdessä maan painovoimakentässä. Kuitenkin avaruusaseman suuri vaakasuuntainen nopeus saa sen jatkuvasti ohittamaan maan, mikä pitää sen kiertoradalla. Koska sekä avaruusasema että astronautit putoavat samalla nopeudella, ei ole mitään voimaa tai kiihtyvyyttä, joka tuntuisi heidän kehossaan. He eivät tunne painoa, koska mikään pinta ei estä heitä putoamasta tai aiheuta voiman tunnetta. Maan pinnalla seisoessamme tunnemme painon, koska maan pinta työntää meitä ylöspäin normaalivoimalla, estäen meitä putoamasta kohti maan keskustaa. Astronautit ISS:llä eivät tunne sitä, koska painovoima ei ole voima. Se, mikä pitää ISS:n ja satelliitit kiertoradalla, ei ole painovoima, vaan sen vaakasuuntainen nopeus kaareutuneessa aika-avaruudessa. Vertaillaanpa vielä painovoimaa toisiin vuorovaikutusvoimiin. Palataan näihin alun 2 astronauttiin. Tällä kertaa he leijuvat avaruudessa lähellä massiivista kappaletta, esimerkiksi planeettaa, mutta hieman eri etäisyyksillä siitä. Planeetan gravitaatiokenttä ei ole täysin tasainen, se heikkenee etäisyyden kasvaessa. Tämä aiheuttaa sen, että lähempänä planeettaa oleva astronautti kokee hieman suuremman gravitaatiokiihtyvyyden kuin kauempana oleva. Ajan myötä astronautit huomaavat etääntyvänsä toisistaan, koska he liikkuvat hieman eri geodeettisia polkuja pitkin kaareutunutta aika-avaruutta. Kumpikaan astronautti ei kuitenkaan tunne voimaa tai kiihtyvyyttä kehossaan. Ja heidän kiihtyvyyshanturinsa näyttävät nollaa, koska he ovat molemmat vapaassa pudotuksessa. No, mitä tapahtuu, jos molempien astronauttien puvut ovat varautuneita ja kaukainen sähkömagneettinen voima vetää heitä puolensa niin, että tilanne näyttäisi olevan täysin analoginen painovoimaesimerkin kanssa? Voidaanko tällöin sanoa, että sähkömagneettinen vuorovaikutus toimii samalla tavalla kuin painovoima eikä aiheuta havaittavaa kiihtyvyyttä? Vaikka ensisilmäyksellä tilanne vaikuttaa samankaltaiselta,
syvempi tarkastelu paljastaa merkittäviä eroja. Kun molempiin astronautteihin kohdistuu kaukainen sähkömagneettinen voima, heihin vaikuttaa todellinen sähkömagneettinen voima, joka aiheuttaa ominaiskiihtyvyyden. Tämä kiihtyvyys on havaittavissa sekä heidän kehoissaan että kiihtyvyysantureilla. Toisin sanoen, vaikka voima vetää heitä puoleensa samalla tavalla ulkoisesta näkökulmasta, ero on se, että tällä kertaa he itse tuntevat tämän voiman ja voivat mitata sen. Painovoimatapauksessa astronautit liikkuvat vapaasti kaareutuneessa aika-avaruudessa ilman, että heihin kohdistuu ulkoisia voimia, jotka aiheuttaisivat ominaiskiihtyvyyden. He eivät tunne mitään voimaa tai kiihtyvyyttä kehossaan, ja heidän kiihtyvyysanturinsa näyttävät nollaa. Tämä johtuu siitä, että painovoima ei ole voima. Onko sitten olemassa jotain muita voimia, jotka eivät ole voimia ja jotka toimii samalla tavalla kuin painovoima? Inertiaalikoordinaatisto on sellainen viitekehys, jossa vapaa kappale liikkuu suoraviivaisesti ja tasaisella nopeudella, kun siihen ei kohdistu ulkoisia voimia. Kun siirrymme kiihtyvään koordinaatistoon, havaitsemme kappaleisiin kohdistuvan voimia, jotka eivät ole todellisia vuorovaikutuksia, vaan johtuvat koordinaatiston kiihtyvästä liikkeestä. Näitä voimia kutsutaan näennäisvoimiksi, esimerkiksi keskipakoisvoima ja Coriolisvoima. Ajatellaan vaikkapa pyörivää karusellia. Istujana tunnet voiman, joka vetää sinua ulospäin karusellin keskipisteestä. Tämä ulospäin suuntautuva voima on keskipakoisvoima, näennäisvoima, joka syntyy pyörivän koordinaatiston vuoksi. Inertiaalikoordinaatistossa, joka ei pyöri karusellin mukana, tätä voimaa ei ole olemassa. Vaikka näennäisvoimat eivät ole todellisia vuorovaikutuksia, niiden huomioiminen voi helpottaa monien fysikaalisten ongelmien ratkaisemista kiihtyvässä koordinaatistossa. Inertiaalikoordinaatistossa todellisia voimia ja näennäisvoimia ei voi laskea yhteen tai käyttää samoissa laskutoimituksissa. Kiihtyvässä koordinaatistossa näennäisvoimia huolellisesti käyttäen voi päästä samaan laskutulokseen kuin vuorovaikutusvoimillakin, ja niin on tehtäväkin. Toisinaan kiihtyvän koordinaatiston ja näennäisvoimien käyttö helpottaa laskelmia, esimerkkeinä kalteva taso, heiluri ja vapaa momenttipiste. Voimme ajatella, että keskipakoisvoima ei ole oikea voima, vaan johtuu pyörivästä koordinaatistosta ja massan hitaudesta, kun se vastustaa tätä muutosta suhteessa inertiaalikoordinaatistoon. Ja samoin, painovoima ei ole oikea voima, vaan johtuu ainoastaan massan hitaudesta, kun se vastustaa maan pinnan aiheuttamaa muutosta suhteessa inertiaalikoordinaatistoon. Painovoima siis ei ole voima, eikä tarkkaan ottaen ole olemassa ensinkään. Miksi sitten puhumme siitä edelleen painovoimana? Vaikka Einsteinin yleinen suhteellisuusteoria kuvaa painovoiman avaruusajan kaareutumisena massan ja energian vaikutuksesta, me puhumme edelleen painovoimasta voimana useista syistä. Newtonin painovoimalaki toimii erinomaisesti useimmissa arkielämän tilanteissa ja monissa tieteellisissä sovellutuksissa, joissa relativistiset vaikutukset ovat merkityksettömän pieniä. Näissä tapauksissa on käytännöllistä käsitellä painovoimaa voimana. Käsitteellisesti voimana painovoima on helpompi ymmärtää ja opettaa, erityisesti peruskoulutuksessa ja insinööritieteissä. Se mahdollistaa suoraviivaisemmat laskelmat ilman monimutkaista suhteellisuusteorematiikkaa. Historiallisesti painovoimasta on puhuttu voimana, ja tämä terminologia on juurtunut sekä tieteelliseen että arkikieleen. Terminologian muuttaminen olisi haastavaa ja voisi aiheuttaa sekaannusta. Pääsemme taas samaan lopputulemaan kuin mitä Musta aukko-videossa. Tieteelliset teoriat eivät ole ontologisia kuvauksia todellisuudesta, vaan pikemminkin työkaluja tai malleja, joita käytämme ennustamaan ja ymmärtämään havaittuja ilmiöitä maailmankaikkeudessa. On mahdollista, että Einsteinin esittämä avaruusajan kaareutuminen ei ole painovoiman lopullinen tulkinta. Vaikka yleinen suhteellisuusteoria on erittäin onnistunut kuvaamaan painovoimaa makroskooppisessa mittakaavoissa ja selittämään monia havaintoja, se ei paljasta painovoiman perimmäistä luonnetta tai mekanismia. Nykyfysiikassa on vielä monia avoimia kysymyksiä, jotka viittaavat siihen, että syvällisempi ymmärrys on tarpeen. Se varsinainen kysymys, mitä emme ymmärrä, on se, että miksi se inertiaalikoordinaatisto liikkuu. Tiedämme, että se liikkuu, mutta emme sitä. Miksi? Keskipakoisvoima oli se näennäisvoima, joka ilmenee, kun tarkastelemme liikettä pyörivässä eli ei-inertiaalisessa koordinaatistossa.
Tiedämme, että koordinaatisto pyörii, koska olemme tietoisia pyörimisliikkeestä, esimerkiksi karusellissa tai pyörivässä ajoneuvossa. Tiedämme, että se kappale pyörii ja monessa tapauksessa voimme myös päätellä, miksi se pyörii. Painovoiman tapauksessa havaitsemme, että kappaleet kiihtyvät kohti massiivisia objekteja, kuten maata. Kuitenkaan emme tiedä perimmäistä syytä siihen, miksi avaruusajan geometria kaareutuu massan ja energian vaikutuksesta. Toisin sanoen, emme tiedä, miksi inertiaalikoordinaatisto liikkuu painovoimakentässä. Jotkut tutkijat ehdottavat, että painovoima voi olla emergentti ilmiö, joka syntyy perustavampien mikroskooppisten prosessien tuloksena. Esimerkiksi entropiseen painovoimaan liittyvät teoriat ehdottavat, että painovoima voisi olla seurausta termodynaamisista periaatteista. Esimerkiksi hollantilainen fyysikko Erik Verlinde julkaisi vuonna 2010 paperin On the Origin of Gravity and the Laws of Newton, jossa hän esitti, että painovoima on emergentti ilmiö, joka syntyy informaation entropisista ominaisuuksista. Emergentti latinasta ex, ulos ja mergo upottaa. Kuvaa asiaa, jossa yksi asia on seurausta toisen kokonaistilasta, esimerkiksi lämpö on emergenssiä liikkeestä. Ja entropia, etymologia kreikasta en sisään ja tropee kääntyminen tai muutos. Entropia on fysikaalinen suure, joka ilmaisee epäjärjestyksen määrän järjestelmässä. Verlinden mukaan painovoima ilmenee, kun materiaalisten kappaleiden sijaintiin liittyvä informaatio muuttuu ja systeemi pyrkii maksimoimaan entropiansa. Tämä johtaa siihen, että kappaleet liikkuvat toisiaan kohti tavalla, joka näyttäytyy meille painovoimana. Eli painovoima olisi emergenssiä entropiasta. Ja nyt kun päästiin näihin spekulatiivisiin muotoiluihin painovoimasta. Science Asylum-kanavan videossa The Real Source of Gravity Might Surprise You. Suomeksi painovoiman todellinen lähde saattaa yllättää sinut. Esitetään ajatus, että painovoima johtuu aikadilataatiosta. Videon mukaan aika kulkee hitaammin massiivisten kappaleiden lähellä ja tämä ajankulun ero luo gradientin, eli arvon liukuvan muutoksen, joka aiheuttaa kappaleiden kiihtymisen kohti suurempaa massaa. Toisin sanoen, kappaleet liikkuvat kohti aluetta, jossa aika kulkee hitaammin, mikä näyttäytyy meille painovoimana. Samanlainen väite esitetään PBS Spacetimein jaksossa Does the Time Cause Gravity? Tämä tulkinta voidaan sinänsä ajatella olevan ihan oikea, mutta ontologisesti asia ei ole näin. Aika ei aiheuta painovoimaa. Siihen on syy, miksi suhteellisuusteoriassa käsitellään aika-avaruuden kaareutumista, eikä vain ajan kaareutumista. Science Asylum kommentoi kritiikkiä tähän videoon näin. Jos katsot videoni alkua, sanon selvästi, että aion selittää painovoiman, jonka ihmiset kokevat täällä maassa. Ammattikielellä sanottuna se on heikon kentän approksimaatio. Sanon, että käyttämäni analogia on rajallinen. Sen tarkoituksena ei ole antaa syvällistä ja yksityiskohtaista ymmärrystä painovoimasta. Sen tarkoitus on vain viedä ihmisiä hieman mukavuusalueensa ulkopuolelle ja antaa heille käsitys siitä, miten aika-avaruus voi aiheuttaa liikkeen, jonka ei-fyysikot liittävät painovoimaan. Käyttämällä heikon kentän approksimaatiota voin jättää avaruuden huomioimatta ja keskittyä aikaan. Analogia tekee silloin ajasta käsin kosketeltavamman ja tutumman. Tällaiset asiat kuten approksimaatiot ja analogiat ovat täysin hyväksyttäviä, kunhan olet avoin niiden rajoituksista. Ja vaikka tämä olisikin oikein, emme silti ole päässeet yhtään lähemmäs sitä painovoiman luonnetta. Se, että määrittelemme syy-seuraussuhteen toisinpäin kahdessa asiassa, jotka ovat vain seurauksia jostain tuntemattomasta, päädymme vain kääntämään ympäri suhteita jossain pinnallisemmassa tulkinnassa. Toinen ongelma liittyy siihen, että tarkalleen ottaen se painovoima ei ole yksi asia, vaan kaksi erillistä asiaa, joita näissä videoissa ei eritellä. Näennäinen gravitaatiovetovoima, jossa havaitaan kiihtyvyyden vaikutuksia, vaikka uskotaan olevan paikallaan. Esimerkiksi maan pinnalla koemme painovoiman vetävän meitä alaspäin, vaikka vastaavuusperiaatteen mukaan voimme tulkita olevamme kiihtyvässä koordinaatistossa. Ja se toinen, aika-avaruuden kaareutuminen ja vuorovesivoimat, jotka riippuvat massasta ja ilmenevät avaruuden ja ajan rakenteen muutoksina. Mutta tämä aihe on sen verran laaja, että se tarvinnee oman videonsa. Eli, mitä tästä opimme? Mikä on sen asian todellinen lähde, jonka koemme painovoimana? Emme tiedä. Kukaan ei tiedä.
Voimme vain esittää analogioita siitä, miltä se näyttää.